Nyt mä haluan viedä teidät Jeesuksen pääsiäisen kaikkein kovimpaan, tiukimpaan paikkaan. Ja nyt tahan viia teid Jeesuse siis paasapühade aegse kõige pingelisema ja raskema hetke juurde. Mikä on se malja, minkä Jeesuksen piti juoda? Mis on se karikas, millest Jeesus pidi jooma? Hän 3 kertaa rukoilee Isää, että ota pois se malja, jos mahdollista, mutta jos ei, niin minä juon sen. Ta 3 korda palub, et Isa, võta mult ära see karikas, kui on võimalik, aga kui ei, siis ma joon sellest. Ja loppujen lopuksi hän päätyy siihen, että hän juo sen. Ja lõppude lõpuks ta jõuab sinna, et ta ikkagi joob sellest. Mikä on se malja? Mis on se karikas? Meillä hyvin perinteisesti ajatellaan, että se malja on risti. Meil üsna tavaline on see, et me mõtleme, et see karikas on rist. Mutta se ei ole se. Aga see ei ole see. Risti on vain seuraus. Rist on see, mis sellele järgneb. Me tiedämme, että Jeesus on koko ajan elänyt hyvin likeisesti Isän kanssa. Me teame, et Jeesus on kogu aeg elanud väga lähedases suhtes oma Isaga. Hän sanoi itse Jeesus, että hän ei tee mitään, hän ei puhu mitään, hän ilman, ettei kun Isä on koko ajan läsnä. Ja Jeesus ise ütleb, et ta ei tee mitte midagi ja ta ei räägi mitte midagi ilma, et Isa oleks nendes tegudes ja selles kõnes kogu aeg kohal. Jeesuksella on koko ajan selkeä tietoisuus ja turva siinä, että hän tietää, että Isä on hänen kanssaan. Jeesusel on kogu aeg kindel teadmine ja tunnetus sellest, et Isa on temaga koos. Häntä on uhattu työntää kalliolta alas, hän ei ole pelännyt. Jeesust on tahetud lükata kalju pealt alla, ta ei ole kartnud. Häntä on monella tavalla niin kuin uhattu. Teda on mitmel moel ähvardatud. Hän ei ole pelännyt. Ta ei ole kartnud. Hän koko ajan tiennyt, että Isä on hänen kanssaan. Ta kogu aeg on teadnud, et Isa on temaga koos. Mutta nyt tulee se piste Jeesuksen elämässä. Aga nüüd tuleb Jeesuse elus see koht, jolloin hän joutuu siihen tilanteeseen, missä ihmiset ovat. Et ta ise peab olema selles olukorras, kus kõik inimesed on. Raamattu sanoo, että Jeesus oli taivaassa. Piibel räägib, et Jeesus oli taevas. Hän nöyrtyi. Ta alandas end. Ja tuli ihmiseksi. Ja sai inimeseks. Filippiläiskirje 2 puhuu tästä. Kiri Filiplastele teine peatükk räägib sellest. Isä oli koko ajan hänen kanssaan. Aga Isa oli kogu aeg temaga koos. Sitten hän viimeisinä hetkinä, viimeisinä tunteina, hän oli ollut ihminen, mutta nyt hän nöyrtyi ja tuli orjaksi ja palvelijaksi. Aga oma elu lõpus viimastel tundidel ta küll oli saanud juba inimeseks, aga ta alandas ennast veelgi ja võttis orja kuju. Koko ajan Isä oli hänen kanssaan. Kogu aeg Isa oli temaga. Mutta nyt tulee se hetki. Aga nüüd on tulemas see hetk, jolloin Isä kääntää kasvot hänelle. Kus Isa pöörab oma palge tema poolt ära. Se malja, minkä hän joutuu juomaan, on se, että Isä hylkää hänet. See karikas, millest ta peab jooma, on see, et tema Isa hülgab ta. Eli Jeesus tulee nyt synniksi. Ehk siis Jeesus saab patuks. Me tiedämme, että Raamatussa sanoo, että hän eli täällä ilman syntiä. Me teame, et Piibel räägib, et Jeesus elas ilma patuta. Mutta nyt, kun on huipentumassa hänen niin kuin olonsa täällä, niin hän joutuu niin kuin siihen, missä ihmiset on. Hän joutuu tulemaan niin kuin osalliseksi syvimmästä ihmisen haavasta, eli synnistä. Aga nüüd, kui tema elu jõuab oma eesmärgile lähemale, siis ta peab saama osaks inimese kõige suuremast haavast ehk inimese patust. Nyt ongelma vaan sitä, mitä te ajattelette, mitä se synti on. Aga nüüd on ainult probleem selles, et mida teie mõtlete, et mis see patt on. Useimmiten meillä kaikki ne syntiajatukset liittyy jotenkin moraaliseen elämään. Siis meil väga tihti patust rääkides meil tulevad kohe mingisugused moraalsed patud või moraalist nagu hakkame pihta. Tai semmoisen pahuuteen, mikä meissä ja tässä maailmassa on. Või mõtleme sellisest kurjusest, mis on nii meis kui maailmas. Ei
Jeesus siitä tulee osalliseksi. aga Jeesus ei saa mitte sellest osaliseks, Vaan Jeesus tulee siitä mitä synti ytimeltään on, niin tulee osalliseksi. vaid Jeesus saab osaks nüüd sellest, mis see patt oma sisult on. Vanhassa testamentissa, Vanas testamendis, joka oli Jeesuksen raamattu, mis oli Jeesuse-aegne piibel, ei ollut mitään uutta testamenttia. ei olnud veel uut testamenti. Sitä ei ollut vielä edes tulossa. Ja seda ei olnud isegi paista veel. Tapahtumat vasta oli tulossa. Sündmused alles juhtusid. Oli vanha testamentti. Oli vana testament vaid. Se oli Jeesuksen raamattu. See oli Jeesuse piibel. Vanhassa testamentissa on 7 eri syntisanaa. Vanas testamendis kasutatakse patu kohta 7 erinevat sõna. Muistaakseni oli niitä tullut täällä esille, vai oli? Kas olen neid toonud ka siin esile, kas olen rääkinud nendest? Enkö ole puhunut teille mitään? Kas ei ole rääkinud nendest? Mitä mä oon täällä tehnyt? Mitä ma üldse siin rääkinud siis olen? Nyt tulee semmoinen ekstra bonusoppitunti tässä. Nüüd tuleb boonustrack ja me saame veel targemaks. Tämä pitää ymmärtää sen takia, että näin Jeesus ja ne opetuslapset ja Paavali, ne ajatteli synnistä, mitä heidän raamattu siitä opetti. Ja seda peab teadma sellepärast, et seda mõtlesid Paulus ja Jeesus ja kõik ülejäänud jüngrid, kui nad rääkisid patust, siis nemad mõtlesid patu all seda, mida piibel nende jaoks õpetas, see vana testament. Nyt meillä tulee tämmöinen 7,5 minuutin ekstra lisäys tähän. Ja nüüd tuleb 7,5 minutiline ekstra. Mä jätän sen ensimmäisen pääsyntiskäsitteen nyt viimeiseksi ja otan muut nopeasti esille. Ma jätan selle esimese ja kõige põhilisema patu nii-öelda mõiste viimaseks ja võtan nüüd need ülejäänud. Toinen tämmöinen käsite, mikä se ensimmäinen on se piip, nyt sitten tulee se toinen ja se käsite on semmoinen kuin resha. On resha, Joo, oikein. väga hästi. Se tarkoittaa siis, se tarkoittaa sitä moraalisesti turmeltunutta, eli pahuutta, pahaa ihmistä. Ehk siis see sõna tähendab nüüd moraalselt sellist paha inimest. Se tarkoittaa sitä pahuutta, joka tarttuu ja leviää. See tähendab seda kurjust, mis siis nakkab ja levib. Se tarkoittaa sitä pahuutta, mitä te näette maailman olevan täynnä tänä päivänä. Ja see sõna tähendab seda kurjust, mida teie näete kõik, et maailm on täis seda. Seuraava on semmonen Järgmine sõna on selline. kuin Abel. Ai helppo, sano Abel. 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 Se on tietoista lain rikkomista. See on siis teadlik seaduse rikkumine. Ja kun Jeesus puhuu lopun ajosta, Ja kui Jeesus räägib lõpuaegadest, hän sanoo, että silloin tulee laittomuus valtaan. et siis valitseb seadusetus. Se laittomuus tarkoittaa, että se mikä on Jumalan sanassa oikein, Ja see seadusetus tähendab seda, et mis Jumala sõna järgi on õige, se maailmassa kääntyy vääräksi. see maailmas pööratakse valeks. Se mikä Jumalan sanassa on väärin, Ja see, mis Jumala sõnas on vale, niin se tulee oikeudeksi ja laiksi maailmassa. siis sellest tehakse maailmas justkui hea ja õige. Sitä tarkoittaa laittomuus. Seda tähendab seadusetus. Saatte ihan itse miettiä, mitä se voisi olla tänä päivänä. Võite ise mõelda, mis see tänapäeval ka on. Se on lain rikkomista sillä tavalla, että se valkoisesta tulee musta See on seaduse rikkumine siis sel viisil, et valge räägitakse mustaks ja hyvästä tulee paha ja heast tuleb paha ja päinvastoin. ja vastupidi. Sitten on tämmöinen kuin avon. Siis on avon Ja tämä on sellainen syntikäsite, mitä käytetään Raamatussa paljon. ja see on selline patu käsitlus, mida siis piiblis kasutatakse palju. Ja se tarkoittaa See tähendab, vääristyneet kasvon ilmeet. see tähendab siis muudetud näoilme. Trailala, ymmärsittekö? Kas saite aru? Se tarkoittaa vääristyneitä kasvojen ilmeitä. See tähendab siis muudetud või jah, valeks muudetud näoilme. No mitä on vääristyneet kasvon ilmeet? Ja mida tähendab siis vale näoilme?
Se tarkoittaa ilveilyä. Tiedätkö mitä on ilveily? No mä keksisin uuden sanan. Se tarkoittaa sellaista, että eleillä ja ilmeillä halveksutaan ja mitätöidään toista. See tähendab siis seda, et oma nii-öelda pilguga ja oma miimikaga siis pannakse teist inimest, peetakse nagu halvaks. Näin. Niimoodi. Tiedätkö, että on tyyppi. Tai joku sanoi jotain, älä välissä. Kui keegi ütles midagi, siis nagu... Ja tämä viittaa Raamatussa yhteen Raamatun niin kuin semmoisiin syvimpiin syntikäsitteisiin. Ja see viitab siis Piiblis ühte kõige nagu tõsisemat nagu siukest patumõistet või patukäsitlust. Nimittäin se seuraava käsite on tämän semmoinen sukulaiskaveri, semmoinen kuin averaa, miten se pitää... Siis järgmine on nyt, nad siin lepivad kokku, et tundub, et averaa. Rohahtaa. Okay. Ja se on tämän kaveri ja se tarkoittaa nimenomaan ylitse käymistä, mitätöimistä, tyhjäksi tekemistä. Ja see tähendab nüüd, see on nagu selle eelmise sõna sugulane ja see tähendab ka nagu teistest kas üle kõndimist või täitsa nii-öelda väärtusetuks tegemist, teise väärtusetuks tegemist. Jeesus puhuu tästä Matteuksen evankeliumissa. Jeesus räägib sellest ka Matteuse evankeliumis. Hän sanoo, että te olette kuulleet sanotuksi. Jeesus ütleb, te olette kuulnud, et on öeldud. Mutta minä sanon teille. Aga mina ütlen teile. Jos joku sanoo toiselle sinä hullu. Et kui keegi ütleb oma vennalle või teisele ütleb, et sa hull. On ansainnut oikeuden tuomion. On ära teeninud siis kohtumõistmise. Ja sitten hän toistaa tämä, se on meillä käännetty vain erillä tavalla, mutta siinä on sama sana. Hän toistaa sanomaan, että jos joku sanoo toiselle sinä hullu tai tyhjänpäinen, on ansainnut helvetin tuleen. Ja Jeesus kasutab seal siis teist korda veel, kordab täpselt seda sama, meil on küll tõlgitud siis juba erinev sõna nagu tola, siis see on ära teeninud põrgu tule. Ja Jeesus käytti semmoista sanaa kuin rakaa. Ja Jeesus kasutas seal seda sõna nagu rakaa. Se on kirosana. Ja see on üks vandesõna. Ja se tarkoittaa toisen mitätöimistä, tyhjäksi tekemistä, tyhjentämistä. Ja see tähendab siis kellegi teise nii-öelda alavääristamist või tühjaks tegemist, väärtusetuks tegemist. Kenelläkään ei ole oikeutta ketään mitätöidä ja tyhjentää. Mitte kellelgi ei ole õigust teise üle siis mõista kohut ja teda nii-öelda tühjaks või väärtusetuks teha. Miksi? Miks? Jumalan silmissä ei ole mitätöntä. Jumala silmis ei ole keegi väärtusetu. Tästä täytyy vain niin kuin sivujuonena sanoa se, Siis tuleb öelda ka veel selle juurde seda, että kaikkein eniten ihmiset mitätöivät itseänsä. et veel kõige rohkem teevad inimesed iseennast väärtusetuks. Tai mennään syvemmälle tähän. Ei lähe nyt sügavammalle enam. Sitten on semmoinen termi kuin beshah, joka tarkoittaa taloudellisia rikoksia ja huulten syntejä, siis valehtelemista. Järgmine sõna on see, mis te kuulsite, ja see tähendab siis majanduslikku sellist ülekohut või nagu kuritegu ja siis huulte pattu ehk siis valetamist. Tämä on mielenkiintoinen asia. Ja see on ka väga nagu siuke põnev teema. Lähi-idässä pidetään tyhmänä sitä, joka ei osaa valehdella. Lähis-idas peetakse seda inimest rumalaks, kes ei oska valetada. Ja totta. Täitsa tõsi. Jos siellä on joku niin rehellinen, että se asettaa itsensä sen rehellisyyden takia huonoon asemaan. Et kui seal keegi on nii aus inimene, et ta selle aususe pärast siis kannatab, niin sitä pidetään tyhmänä. siis seda inimest peetakse küll rumalaks. Ja sillä pidetään viisana taas semmoista, joka osaa niin kuin kääntää ja vääntää ja muokata ja mulkata. Ja seda, kes oskab siis käänata ja väänata ja pöörata omale kasuks, siis seda peetakse targaks inimeseks.
Ja nyt kuitenkin vanha testamentin Raamattu puhuu niin siitä huulten synnistä, siis väärän todistuksen antamisesta. Aga Vana Testament ehk siis see piibel räägib nüüd sellest, et huulte patust ehk siis valetamisest. Sitten se yksi on semmoinen kuin tarkoituksellinen, tietoinen vahingon tekeminen. Siis tieten tahtoen vahingoitetaan jotain. Ja siis üks sõna on veel selline, kus teadlikult ja tahtlikult tehakse kellelegi siis halba või ülekohut. Nämä on nyt ne Raamatun syntilistan ne käsitteet. Need on nüüd need piibli patu mõisted. Mutta se tärkein ja se ensimmäinen on semmoinen kuin het. Aga see suurim ja tähtsaim on nagu het. Hyvä. Loistava. Ise ka üllatusin. Het tarkoittaa väliseinää. Ja se tähendab vaheseina. Ja se on se synti, joka kadottaa. Ja see on see patt, mis viib hukatusse. Väliseinä erottaa meidät. Vahesein lahutab meid. Ja kun synti tuli maailmaan, niin Jumalan ja ihmisen välille tuli väliseinä. Ja kui patt tuli maailma, siis inimese ja Jumala vahele tuli see vahesein. Yhteys meni poikki. Ühendus katkes. Ja meidän maailmassa se näkyy sillä tavalla, että meillä on yhteys monien kanssa poikki. Ja meie maailmas paistab see nii välja, et meil endalgi on ühendus teinekord teiste inimeste vahel ka katkenud. Yksilöillä on yhteys poikki. Isiklikul tasandil need on katkenud. Perheillä on yhteys poikki. Peredel on need suhted katkenud. Kansoilla on yhteys poikki. Rahvastel on need omavahelised suhted katkenud. Ja maailma on se, mikä on. Ja maailm on selline, nagu ta on. Mutta nyt Jeesus joutui Getsemanessa tilanteeseen, jossa isä pani sen yhteyden poikki. Aga nüüd Jeesus Getsemani aias olles jõuab sellesse hetke, kus isa katkestab oma ühenduse pojaga. Ja silloin Jeesuksesta tuli synti. Ja see on see hetk, kus Jeesus sai ise patuks. Eli yhteys on poikki. Ehk siis ühendus on katkenut. Tämä on koko maailman universumin historian ainut hetki, jolloin Jeesus joutuu tilanteeseen, että isä kääntää kasvot. See on maailma ajaloos ainus hetk, kus Jeesus satub sellisesse olukorda, kus isa pöörab oma palge tema pealt ära. Ja se on vielä siksikin hankalaa, että nimenomaan Raamattu sanoo, että Jumala vihaa hylkäämistä. Ja see on sellepärast ka veel eriti raske olukord, et piiblis on öeldud, et Jumal vihkab hülgamist. Ja nyt hän itse hylkää. Ja nyt ta ise hülgab. Getsemanessa on se paikka. Getsemani aed on see koht. Että voin jotenkin kuvitella, että miltä on isästä tuntunut, jos nyt saa edes ajatella semmoisia asioita. Et Getseman on see koht, kus ma nüüd ise võin mõelda, et mis tunne võis isal olla, kui üldse nii tohib mõelda. Ja miltä on pojasta tuntunut? Yhteys meni poikki. Ja mida võis tunda poeg, kui see ühendus katkes? Tämä on se malja, minkä Jeesus juo. See on see karikas, millest Jeesus joob. Hän suostuu siihen, että hän on ensin tullut ihmiseksi. Ta lepib sellega, et ta on kõigepealt saanud inimeseks. Sitten hän on ottanut orjan muodon, orjan tehtävissä. Siis ta on võtnud orja kuju. Ja nyt hän tulee syntiseksi. Ja nüüd ta lausa saab patuseks. Ja jos Jeesus ei olisi tässä suostunut tähän, ja kui Jeesus sellel hetkel ei oleks nõustunud sellega, niin ei olisi tapahtunut sitten sitä, mitä tapahtui. Siis ei oleks järgenud neid sündmuseid, mis järgnesid. Yksi kovimpia rukouksia, mitä ihmisen elämässä on se, että tapahtukoon Herra sinun tahtosi. Üks raskemaid palveid, mis inimese elus võib olla, ongi see, et sündigu Issand sinu tahtmine. Ja mitä se tahto voi olla täysin kaikkea sitä vastaan, mitä mä toivon, mitä mä odotan, mitä mä pidän oikeana. Ja see Jumala tahtmine võib olla kõik
täitsa vastupidine sellele, mida ma ise loodan, mida ma tahan või ootan või pean õigeks. Siinä on ainut se, että suostuu siihen. Ja jääb alles ainult see, et sa nõustud sellega. Ja tämä Getsemanen kokemus kuuluu ristiltä. Ja see Getsemani kogemus kõlab ka veel risti pealt. Ristiltä viimeinen huuto tai viimeisiä huutoja on se, että Eli, Eli, lama sabachthani. Ja üks viimaseid hüüdeid sealt ristilt, mis kõlab niimoodi. Eli, Eli, lama sabachthani. Eli, lama sabachthani. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Mu Jumal, miks sa mu maha jätsid? Miksi? Miks? Jos Jeesus ei olisi suostunut tähän, Kui Jeesus ei oleks nõustunud sellega jos Jumala ei olisi häntä hylännyt hetkeksi, ja kui Jumal ei oleks teda hetkeks hyljanud, meillä ei olisi mitään pelastusta. meil puuduks igasugune pääsemine. Ja me olisimme jääneet ikiaikaisesti synnin ja kuoleman ja perkeleen valtaan. Ja me oleks jäänud igaveseks patu ja surma meelevalla alla. Ja nyt kun Jeesus ei tullut vain ihmiseksi, Ja nyt kui Jeesus ei saanud ainult inimeseks, vaan hän tuli synniksi, vaid ta sai lausa patuks, niin hän pystyi sen synnin sovittamaan. nüüd sai ta selle patuga lepitada. Sen takia Getsemane on pääsiäisen kovin paikka. Sellepärast Getsemani aed on üks kõige raskemaid ülestõusmissündmuste paiku.